Tervehdys kaikille. Ja nyt on isoja uutisia. Mä harvoin pistän tänne mun kanavalle mitään pitkää videota, mutta tehdäänpä nyt poikkeus, koska semmoisesta asiasta kyse. Mä oon Viljo Mannerjoki ja mä oon harmonikan korjaaja, yrittäjä, käsityömestari, partiojohtaja, kouluttaja ja mä olen ehdolla Suomen Harmonikkaliiton puheenjohtajaksi tässä marraskuun liittokokouksessa. Tähän, että miksi mä haluan Harmonikkaliiton puheenjohtajaksi, on monta asiaa. Itse asiassa on mulla jo tässä yli vuoden päivät jo ollut sillatti kasvamassa pikkuhiljaa. Tämä tunne siitä, että mä oon halukas ottamaan tämän pestin vastaan, niin on vaan vahvistunut tässä kuukausien ja vuoden, puolentoista vuoden mittaan. Luonnollisesti puheenjohtajan paikan hakemisen on monia syitä, osa on henkilökohtaisia, mutta on sitten yleisestikin ajateltu niin kuin ei-itsekkäitä ajatuksia tähän liittyen. Nimittäin Harmonikkaliittohan on iso liitto ja se on tärkeä monelle ihmiselle ja elinvoimainen liitto on myös elinvoimaa kulttuurissa. No, mikä sitten se mun tarina on, että mitä mä voin tähän tuoda? Moni ehkä tietääkin, että mä oon toiminut harmonikan korjaajana nyt 13 vuotta, kohta 14 vuotta täällä Naantalissa ja sitä kautta tullut harmonikan mekaniikka, tekniikka, viritykset, tällaiset hyvinkin tutuiksi. Mutta harva tietää sitä, että mä oon myös partiolainen ja harmonikan soittaja, tai ainakin harmonikan soittaja on ollut ehkä enemmän kuin nuoruudessa. Meina kävipä sillä tavalla, että mä oon ollut harmonikan soittajana siis ihan perusmusiikkiopistossa ja saanut sieltä todistuksen, tehnyt Naantalin lukion ensimmäisen musiikkilukiodiplomin ja olin laivaston soittokunnassa palvelusajan. Ja sitten kun muutin Ikaalisiin opiskelemaan harmonikan korjaamista, niin huppakeikkaa menikin tämä elämän ajatus ympäri, koska mustahan piti tulla keikkamuusikko, joka sitten korjailee haitareita siinä sivussa, mutta menikin juuri toisinpäin. Mutta siitä huolimatta mulla on hyviä muistoja siitä, että kun on ollut soittamassa niin erilaisissa matineoissa, sitten no, armeijan aikana oli paljon näitä uskonnollisia keikkoja, mutta myös sitten olen kesäteatterissa ollut soittajana ja tiedän sen, että sitten kun se soitin on siinä sylissä tunteja per päivä, niin kyllä se on sitten kovaa työtä. Toinen läheinen asia mulle haitarin lisäksi on partio. Ja monelle partio on vähän semmoinen, tehdään nyt solmuja ja autetaan mummoja kadun yli, mutta ihan oikeasti se on johtajakoulu. Eli ihan pienestä asti siellä opetetaan ihmisiä, lapsia, nuoria kasvamaan tasapainoisiksi aikuisiksi yhteiskuntaa. Ja erityisesti tämä luontosuhde on mulle tärkeä, eli mä tykkään liikkua luonnossa hyvin paljon. Partiossa mä oon oppinut paljon, paljon asioita. Mä oon viimeisen 20 vuotta toiminut johtamistehtävissä, eli ihan sieltä teini-iästä asti. Mä oon johtanut eri ikäisiä, lapsia, nuoria, monia eri ryhmiä, aikuisia myös. Ja nyt viimeisimpänä sitten on perhepartio, eli alle 7-vuotiaat. Tässä mielessä pidän niin kun tätä saadutta kokemusta tosi hyvänä, koska jos me halutaan vaikka kehittää lasten ja nuorten toimintaa liitossa ja sen elinvoimaisuutta, niin mulla on siihen aika paljon kyllä sitten annettavaa. Johtajana mä oon muutosjohtaja. Tarkoittaa sitä, että mä havaitsen asioita ja mielellään muutan asioita parempaan. Ei tarkoita sitä, että Harmonikkaliitosta tehtäisiin joku ihan uusi liitto, vaan kaikki mukana. Niin ne vanhat, niin ne nuoret, mutta tehdään semmoisia toimia, joilla kaikki pystyy olemaan mukana oikeasti omalla tavallaan. Yksi työkalu, mikä pitää tehdä minun mielestäni liiton kesken, on, että meillä on selvä visio. Mitä me olemme vaikka 10 vuoden kuluttua. Tämän pohjalla tehdään strategia, eli mitä toimenpiteitä pitää tehdä. Siihen liittyy myös sitten seuranta, eli erilaiset mittarit. Eli jos on vaikka tapahtuma, niin mitataan vaikka, että oliko paljon ihmisiä ja näin poispäin. Ja sitten näiden pohjalta luodaan ne toimintasuunnitelmat, sitten, mitkä on, päivitetään useammin. Mutta semmoinen selvä visio, että kaikki, jotka sitten valitaan tähän Harmonikkaliiton hallitukseen ja valtuustoon, niin kaikki olisi mukana ja kaikki tietäisi, että mihin me halutaan mennä. Ja tällä tavalla me saadaan sitten voimavaroja
siihen toiminnan kehittämiseen. No, millainen mä oon sitten ihmisenä, johtajana? Okei, puheenjohtajan tehtäviin kuuluu paljon hallinnollisia asioita. Siellä täytyy hoitaa apurahahakemuksia ja tehdä taustatyötä, että tapahtumat toimii ja kaikkea tämän tällaista näin. Mutta koska mä oon partiossa tottunut olemaan ryhmäpelaaja, niin mä myös sitten haluaisin tuoda tämän ryhmätoiminnan tärkeyden myös sitten liiton toimintaan eri tavoilla. Ja jos ajatellaan puheenjohtajaa ja hallitusta, mikä sitten seuraavat 3 vuotta toimii, niin se yhteispeli on toimittava. Siellä on hyviä tyyppejä tälläkin hetkellä, että ei ole mitään ryhmähenkiongelmaa, ei ole. Mutta joka tapauksessa mä kiinnittäisin paljon huomiota siihen, että hallitus työskentelee joutuisasti, päämäärätietoisesti, ja mä sitten puheenjohtajana olen sitten tämän asian palvelija. Eli jos hallitus päättää, että näin tehdään, niin puheenjohtaja menee sen mukaisesti. Puheenjohtaja totta kai luotsaa koko hommaa, kaikille niin kuin ihmisiä ja asioita ohjaa eteenpäin haluttuun suuntaan, mutta myös sitten puheenjohtajan tehtävänä on sitten huolehtia siitä, että tehdään yhdessä yhteisiä asioita, jotta kaikilla on hyvä olla. Tässä viimeisen 7 vuoden aikana mä oon toiminut partiossa kouluttajana. Mä oon ollut tämmöisillä peruspartiojohtajakoulutuksissa kouluttajana, mutta myös sitten jatkojohtajakouluttajana, eli partiossa puhutaan tämmöistä kuin GOKI, kolmiapila kilvelkoulutus. Ja sitä kautta on sitten pystynyt syventämään myös omaa tietotaitoani sitten johtamisesta. Ja tämä on yksi niistä syistä, miksi mä pidän niin kuin itseni kohtalaisen pätevänä tähän Harmonikkaliiton puheenjohtajan paikalle, koska jos johtaja koulutusta tekee aktiivisesti, niin kyllä mä myös sitten handlaan ne johtamisasiat. Mulle partio on tuonut paljon ymmärrystä moninaisuudesta, eli otetaan kaikki mukaan toimintaan, oli se ikä, sukupuoli, ihonväri, ihan mikä tahansa syy, niin kaikki otetaan mukaan ja autetaan tarvittaessa. Ja tämä on hyvä huomata myös sitten, että vaikka mä oon nuori kaveri, niin kyllä mä vanhemmatkin haitaristin soittajat kyllä huomioin, että ei hätää tästä. On myös henkilökohtaisia syitä tässä ehdolle asettumisessa. Mä oon nyt näissä tiloissa toiminut haitarin korjaajana nyt 10 vuotta, 13 vuotta kaiken kaikkiaan täällä Naantalissa. Ja mä tarvitsen lisää tilaa tähän näin. Nämä on ahtaat tilat ja se on vähän työturvallisuusasiakin sitten. Ja mukavampi asiakkaan, jos on vähän enemmän tilaa. Toinen on se, että vaimo tekee etätöitä, joten hänen osaltaan on aivan sama, että missä hän tekee töitä. Lapset puolestaan, kun on perheellinen, niin he eivät ole vielä koulussa. Joten kokonaisuudessaan meidän perhe on valmis tekemään ison muutoksen. Ja se muutos meidän tapauksessa, että jos minut valitaan Harmonikkaliiton puheenjohtajaksi, niin meidän perhe sit siinä kohtaa muuttaisi Ikaalisiin. Se ei ole pakollista tämän Harmonikkaliiton puheenjohtajuuden kannalta, mutta jos ajatellaan sillä tavalla, että Harmonikkaliiton toiminta on keskittynyt sinne, ollut 10 vuosia, 30 vuotta suurin piirtein siellä Ikaalisissa, niin ihmiset tietää, minne mennä. Kuka saa se päättää, kuka on tuleva Harmonikkaliiton puheenjohtaja? No, se on tietenkin Harmonikkaliiton jäsenet. Eli marraskuun 11. ja 12. päivä on Suomen Harmonikkaliiton liittokokous samaan aikaan, kun on myös sitten Harmonikan yhtye SM-kisat Ikaalisissa. Joten jos sua kiinnostaa tämä asia, niin lähde ihmeessä liikenteeseen, tule Ikaalisiin ja sitten voit vaikuttaa siihen, että mihin suuntaan liitto menee.